meidän alueella eräänä vuonna nousi esiin ilmiö, missä nuoret käytti kannabista ja sitten yhteistyössä koulujen ja sosiaalipuolen ja nuorisotoimen eri viranomaisten kanssa päätettiin, että asialle pitää jotain tehdä. Ja poliisi sitten omalla näkyvyydellään niin kaduilla kuin kouluissa kävi keskustelua nuorten kanssa ja oltiin vanhempainilloissa, herätettiin vanhempia ajatuksia, mitä heidän tulee tarkkailla ja seurata nuorten käyttäytymistä. Ja sen lisäksi sitten nämä nuoret, jotka kannabista joko käyttivät aktiivisesti tai olivat vain kokeiluasteella, niin ohjattiin tähän päihdetyöryhmään. Vuoden aikana saatiin 40 nuoresta niin luku tiputettuun 2, joka enää sitten jatkoi tässä työryhmässä. Ja tämän jälkeen, kun keskustelin näiden nuorten kanssa, jotka onnistuneesti sitten päätti tämän asiakkuuden niin lastensuojelu- kuin päihdetyöryhmän kanssa, he kiittivät siitä, että poliisi oli voimallisesti puuttunut tilanteeseen. Ja sitten iso kiitos tuli myös näiltä nuorilta, jotka seurasivat tilannetta vierestä, niin se heidän kynnys kokeilla niin kasvoi huomattavasti. Ja se oli se äärimmäisen hyvä palaute, mihin sitten saatiin heijastettua tällä toimintaan. Valtaosa nuorista menee tosi hyvin. Nuoret voi hyvin ja käyttäytyy hyvin. Sitten on pieni osa nuorista, jotka oirehtii erinäisistä syistä. Ja tällä hetkellä poliisin silmissä eniten nousee väkivalta ja sillä uhkaaminen. Pahoinpitelyt ja näiden videoiden kuvaaminen ja levittäminen sosiaalisessa mediassa. Koronan vuoksi nuorten elämää rajoitettiin todella paljon ja heidän sosiaalinen elämä supistui sinne kodin sisälle. Ja nyt syksyn myötä, kun koulu jälleen alkoi, niin se oli monelle nuorelle totaalinen kulttuurisokki. Ja nyt sitten asia enemmän poliisille ja lastensuojelulle, etenkin kouluille valkeni niin se nuorten kokema ahdistus ja yksinäisyys. Ja tällä hetkellä huolta sitten on erityisesti niistä nuorista, jotka syystä tai toisesta ei kouluun tule. Mahdollisimman varhaisella puuttumisella. Sidosryhmäyhteistyö on se avainsana toiminnassa. Poliisi pyrkii olemaan läsnä siellä, missä ihmiset ja nuoret on, ja olla sitten helposti lähestyttävissä. Ennaltaistavan toiminnan poliisit työskentelee syrjäytymisvaarassa ja rikoksella oirehtivien nuorten parissa. Kaikki poliisit työskentelee päivittäin ennaltaistavan toiminnon parissa olemalla läsnä ihmisten kanssa, mutta ennaltaistavan toiminnan poliisit työskentelee turvallisuusongelmien kanssa, jotka vaatii tätä tavanomaista poliisitoimintaa laaja-alaisempaa moniammatillista työtä. Rikoksilla oirehtivat nuoret ohjataan ankkuritoiminnon pariin. Ja ankkuritoiminnossa moniviranomaisyhteistyössä pyritään löytämään yksilöllinen hoitopolku nuorelle tämän rikoskierteen katkaisemiseksi. Ankkuritoiminnossa työskentelee tiiviisti poliisi, lastensuojelu, päihdepuoli ja nuorisotoimi. Ja näissä ankkuripalavereissa niin tavataan nuorta sekä hänen huoltajiaan. Yhdessä sitten keskustellaan ja pyritään pääsemään tähän haluttuun päämäärään. Palkitsevinta on se onnistumisen tunne, on se sitten kyse yksittäisestä nuoresta tai laaja-alaisesta ilmiöstä. Ja se kun meillä on joku on se iso tai pieni ongelma, mihin me yhteistyössä eri toimijoiden kanssa päästään ratkaisuun, tai että sä näet sen nuoren silmissä jälleen sen elämisen halun ja ilon, niin silloin sä tiedät, että sä oot tehnyt oikein. Nautit siitä työstä. Ja nämä ilmiöt on yhtä aikaa, ne voi olla äärimmäisen haastavia ja vaikeita ratkaista, mutta yhtä aikaa se on tosi palkitsevaa. Akuutit ja kiireelliset tehtävät, niin aina soittaa 112. Sanoisin, että tilanne kuin tilanne, oma tai kaverin paha olo, niin on hyvä syy ottaa ennaltaistavan toiminnan poliiseihin yhteyttä. Jos olet huolissasi, että kaverin päihteiden käytöstä tai syrjäytymisvaarasta, niin voi olla yhteydessä ennaltaistavan toiminnan poliiseille. Nuoret on koulussa joka päivä, niin sieltä löytyy paljon aikuisia ja henkilökuntaa, kenen voi ottaa yhteyttä. Nuorisotyöntekijät voi aina auttaa. Tai sitten sosiaalitoimi tai lastensuojelu. Et moni kokee lastensuojelun rangaistuksena. Se on ihan päinvastoin, että ne pystyy auttamaan nuoria ja perheitä. Mä sanoisin, että puhukaa. Älkää jääkö yksin teidän ajatuksien kanssa. Monesti ongelmat pienenee puhumalla. Tsemppiä pimenevään syksyyn ja
tulkaa aina jutulle, kun näette meitä tai muita poliiseja kävelemässä kadulla. Treeni auttaa, että mä menen treenaan tai pelaan padelia tai jotain tällaista. Tai sitten mä soin päivänä. Sekin auttaa.